Raumalla palvelee LVI-myymälä, josta saat tarvikkeet ja kalusteet kaikkeen rakentamiseen. Hyllyssä on iso osa tunnetuimmista tuotteista ja tilaamalla saat sen, mitä et hyllystä löydä. Ari tässä, moi. Palvelen teitä nyt putkiliike Juha Nurmisen myymälässä Vilkuntie 2. Harjoituskaudella jo pahaksi vastustajaksi tiedetty Kaapo jatkoi hyviä otteitaan palloiiroja vastaan. Erittäin hermostuneesti esiintyneen kotijoukkueen pelinrakentelu takkui pahasti ja tuloksena nähtiin lukuisia helppoja harhasyöttöjä. Kunnia myös vastustajille, sillä Kaapo puolusti hyvin, prässäsi riittävästi ja piti kotijoukkueen pois pahoilta maalipaikoilta. Ottelun avausmaali nähtiin ottelun 39 minuutilla, kun palloiirojen toppari Eetu Setäseltä prässettiin pallo pois sivurajan läheisyydessä ja muutamalla syötällä Rami Ojanperä pelattiin varmaan paikkaan. Ojanperä ei erehdy ja ensimmäisen puolikkaan päätteeksi tauolle mentiin vierasjoukkueen 0-1 johtolukemissa. Katsomossa odotettiin kotijoukkueen nostavan selkeästi tasoaan toiselle puolikkaalle. Päävalmentaja Lehtonen vaihtoi Niko Rinteen ja Mikko Valtasen pois keskikentältä Juho Torkkelin ja Konsta Siivosen ottaessa heidän paikkansa. Samalla Konsta Siivonen debytoi myös kakkosessa. Palloiirojen pelissä ei tapahdu todellista muutosta ja toista puolikasta ehdittiin pelata 10 minuuttia, kunnes Tempo Hopsu hassutti koko palloiirojen puolustuksen. Tarkka laukaus painoi alanurkkaan eikä maalivahti Mikko Laaksoselle jäänyt mahdollisuutta torjua vetoa. Ottelua oli pelattu tunti ja Lehtonen käytti viimeisen vaihtonsa tuoden Christian Gustafssonin sisään. Stanley Ukwoma sai tehdä tilaa. Viimeisellä kympillä palloiireen maalivahti Mikko Laaksonen piti vielä loistotorjunnan palloiireen toiveet elossa ja Christian Gustafssonin kaventassa 86 minuutilla pieni toivon kipinä eli vielä. Loput minuutit Kaapo puolusti tyylikkään elettömästi ja poistui Raumalta 3 pistettä taskussaan. Lukemat tänään 1-2. Ottelu oli kuitenkin loppuun päin tiukempi kuin alkupuolella. Mikä sun mielestä tänään, millä voidaan summata tämä ottelu? No, tämä ottelu voidaan summata sille, että ensimmäinen puolella oli mun palloerot aikainen huonointi jalkapalloa kotikentällä. Se oli niinku järkyttävää. Ja mä haluan pyytää niinku anteeksi kaikille, ketä paikalle tuli. Se oli, niinku, se oli luokatonta jalkapalloa meiltä. Ja sitten toinen puoliaika, no sitten ei voinut mitään muuta parantaa. Ja kyllä se meni sitten vähän paranee, mitä se vieläkään ollut lähelläkästä, mitä se pitäisi olla, mutta sitten onneksi saatiin se yksi maali, sitten saatiin pikkuinen hönkä, mutta se ei sitten riittänyt, mutta saatiin edes vähän jotain ehkä katsojille katsottavaa, että anteeksi täytyy pyytää, että tämä oli farssi tänään. Pantsa tuossa sivussa sanoi, että tämä oli ehkä ensimmäinen kerta, kun hävetti ottelun jälkeen, oletko itse samaa mieltä? Joo, no tietysti sillä lailla, että mä olen tuolla kentällä ja mulla on se mahdollisuus vaikuttaa asioihin, niin Kyllä nyt täytyy niinku peili katsoa, ja ihan jokaisen äijä, kyllä tämä niinku, on niinku raskas, helvetin raskas tunne. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta kyllä nyt täytyy, niinku, täytyy miettiä pitkään ja hartaasti. Ei semmoisilla asioilla tee niinku mitään, että taktisella asioilla tai muilla asioilla, jos ei se niinku tekeminen ole yhtään niinku sinne päin. Se oli niinku sielutonta sanalla. Miten sanoisit tästä seuraavaksi pelaajille ja katsojille, jotka tänne seuraavan kerran tulee ja toivottavasti tulee, niin miten sanoisit, että mitä te lähdette parantamaan tästä matsista? Niin, toivottavasti tulee nimenomaan. Tänään ei annettu kyllä minkäänlaista syyt tulla uudemman kerran, mutta se että tästä on niin kuin pakko mennä eteenpäin. Ja sen mä takaa, että tämä ei ollut missään nimessä pelaajia semmoinen juttu, että tämä ei tunnu missään. Että mä väitän, että meillä oli kentällä kävi 14 ajan ja kaikki hävettää helvetisti. Että kyllä seuraavaksi, kun palloerot tulee kotikentällä, niin täytyy olla pirun nälkäinen jengi, et muuten tässä on vaihtoehtoja. Muuten se on semmoinen homma, että et se on niinku kylmä fakta, että jos me pelataan tuolla, niin me ei pelata sarja sen ensi kaudella. Että se niinku on vaan näin. Että se oli todella huono ja vielä kertaa täytyy anteeksi pyytää. Selvä homma, kiitos ja tsemppiä seuraavan pelin valmistautumiseen. Kiitos. Ikävä tappiosarja nousi ja Kaapolle hyvän loppukirjan jälkeen. Mikä sun mielestä oli tänään se, mikä Kaapon siivitti voittoon? No,
kaikki kunnia Kaapolle. Oli pelasi ihan hyvä futista, mutta kyllä me oltiin tänään tosi huonoja. Et kyllä pitää miettiä, että miten me valmistauduttiin tähän peliin. Et meidän ilme oli kyllä huono tänään. Tosiaan aika paljon harhasyöttejä tänään. Mikä sä uskotko, että on kyse juuri tästä valmistautumisesta? No, valmistautuminen ja yleisesti suhtautuminen tähän peliin. Et ehkä me luultiin, että tullaan puolilla valolla tänne ja pystytään voittamaan, mutta Kaapo on hyvä yrittelijäs joukkue ja näytti, että kun pelaat 70% teholla, niin kyllä Kaapo vei pinnat kyllä kotiin. Kraft-peliin verrattuna aika paljon vähemmän hyökkäyspäässä mahdollisuuksia palloerolle syntyy. Mistä tämä mahtaisi johtua? No kyllä se siitä ilmeestä kertoo, että kun ei tule aloitteita ylhäällä, ei pelaajat liiku, niin vähemmän tulee tilanteitakin. Selvä homma. Jatketaan tästä sitten ensi kerralla kotona. Kiitoksia.